Remo täällä ja tämä on viikon joukkue 20 viikolle 4. Tässä videossa on paljon muutakin sitten kuin ihan vaan nämä perustatsihommelukset. Mä laitan jonkun aikamerkin sinne kuvaukseen, mikä on siis merkkinä siitä, että videon lopussa on vaan jotain höpinöintiä, sillä mulla on muutakin infoa tässä. Elikäs aloitetaan kuitenkin näiden nimien kertaamisella. Täältä löytyy Taylor Hall, Joe Pavelski, Jonas Donskoi, Alexander Barkov, Martin Hansal, Mike Fisher, Esse Puljärvi, Marko Arcobello, Barry Talakson, Matthew Highmore, Giorgio Estefan, Dylan Sadowi, Mark Giordano, Eric Carson, Sami Vatanen, Ryan McDonough, Joel Brillet, Bernhard Ebner, Semen Varlamov ja Evan Fitzpatrick. Tää varmaan mietitte, että kun maanantaina tuli nää viikon parhaat, viikon tähdistöpelaajat sitten ilmoille, niin niitä ei ainakaan, niitä osa niistä ei ole tässä joukkueessa sen takia, koska he matkaavat All-Stars-peliin ja All-Stars-viikonloppuun sinne, missä se nyt onkaan, eikö se ollut Nashvillessä, niin hehän säästävät ne kortit sinne sitten. Ea tietää, että tämä All-Star-viikonloppu on hyvin tärkeä heille ja sieltä näiden hyvien korttien tunkeminen läpi on elintärkeää, mitä tiedän, vaikka jos se Malkin vaikka yhtäkkiä vaikka äityisi kovaankin pistetahtiin siellä All-Star-pelissä ja näin ollen jatkaa tästä. Tänne, siis oikeasti tähän puolustavaan kenttään niin kuin ei paljon vaadita. Hansalilla viime viikolla 0+1 ja siltä pohjalta, mutta kattokaas tätä. Tää on kyllä isämaallisen joukkue parhaimmillaan. Joonas Donskoi, Barkko, Puljärvi ja Vatanen täällä. Ja näistä kokonaisuuden puitteissa ja muutenkin, niin Vatanen on kyllä paras. Katsotaan tuossa kohta lisää. Mutta se itsessään tästä viikon joukkueesta, tää on hyvin tämmönen generic. No, mitäs tässä vaiheessa, kun NHL Hutissa viikon joukkueita on tullut NHL 11 lähtien. Tässähän vuodet vierii pikkuhiljaa näiden joka viikosten totvien kanssa. Tää on tätä tammikuuta, niin tammikuun loppua siis. Niin tässä vaiheessa alkaa olemaan 90 kokonaisuus plussasia täällä. 4 kappaletta. Varlamo vie viidentenä siihen päälle. Joku 95 Carsoni. No sit kun Keinistä on jo 96, Carsonista 95. Mitä ne jättää? Hei, mutta eikö Carson mene All-Star-peliin vai miksi ne pisti sen tänne? Hetkinen. Eikö näitä jotain muitakin mee? No kai se ei aina otti riski niin. Mut sit se ensimmäisen ilmoitusluontoisen asian, se koskee Hut Plazaa ja sinne linkin tähän tämän viikon joukkueeseen ja sitten näitten kaikkien pelaajien yksityiskohtaisiin statseihin löytyy videon kuvauksesta siitä kohdasta, että viikon joukkueen tarkat tiedot, kaksoispiste, linkki sinne Hut Plazaan sinne niin. Mutta sinne tuli uudistuksia tässä ja itse asiassa vähän tuli viestiteltyä tossa yhteyshenkilön kanssa sieltä Hut Plazasta sitten tosta ihan muusta aiheesta, mikä tulee kohta, mutta sinne siis todellakin vihdoin lanseerattiin tää Team Builder, ja se on, siis se on ihan törkeen hyvä ja törkeen nopea, ja sit siinä on vielä se Hut Drafti päälle, elikkä siis todellakin voitte, siis niinku te tiedätte, Fifassa on Hut Draft, niin siitä se joukkueen valitsemismuoto on mahdollista tehdä, se arpoo niitä kortteja sinne ja saa valita viidestä jokaiselle pelipaikalle. Näin se menee. Käykää ihmeessä kokeilemassa. Ja mä oon jo tehnyt jo aika monta erilaista teambuildia siellä. Sitten niistä voi tehdä videoita myöhemmin, kun aloittaa sen teambuildisarjan sitten joskus helmikuun aikana. Mut sitten tää toinen juttu, niin tässä nyt sattui tämmösiä asioita, että nyt tulee teille ruutuun päivitetyt pisteet niille neljälle uudelle legendalle. Älkää vielä oikein kysykö tässä, että mitä noi suluissa olevat punaisella merkityt numerot mahtaa olla, mutta sanotaan näin, että tässä nyt olen kyllä hyvin pettynyt. Olen niin pettynyt, että tulen tästä laatimaan erillisen videon tästä EA:n laiskuudesta nyt sitten, ja se tulee sunnuntaina kello 18. Mutta se siis näistä jutuista, ja sitten katsotaan, että mitä tällä viime viikolla tuli näitä kortteja. Yhteensä 36 korttia, eli aika simppeli viikko oli. 5 merkkipaalua, 4 potkia, 4 JFB:tä, 2 flashbackia, tuli taas yksi eläköitymisflashbacki siihen ja sitten All-Star Game-kortti. Mitäs tästä nyt katsottiin?
ainakaan. Ja tässä on nyt vaarana se, että niinku sekä John Scott kieltäytyy, Jaeger kieltäytyy, Ovechkin on loukkaantuneena. Hyvät All-Star-game-kortit niille sitten tässä, mutta näitä muita kortteja, mitä tuli tuolla viikolla, niin ne olivat junnut, mutta oliko se tää vai tää? Ootteko te ihan varma, kumpi kuva oli aito? Kato, kun ei kukaan muista, kun ei kukaan välitä niistä korteista, mutta okei, toi oli aito sitten. Mitäs mä nyt tonkin tein sitten, mutta sitten Travis Zajac potki. Patrick Eliasista nyt sitten tämä hullu flashback, Flashback Friday. Ja tähän mennessä vanhin näistä NS-kausista, se nyt ei tohon oikein paljon vaikuta, että Eliasilla oli plus 9 normikortistatseihin tossa, ja kuitenkin tohon on bannerin merkitty toi kausi, 2000-2001, niin se nyt on aika vanha, se on 15 vuotta sitten, niin sitä vanhemmaksi kuitenkin vennään hyvin todennäköisesti, kun tulee Chris Prongerista, tulee se FB, niin se menee yhden kauden vielä taaksepäin, 9-0 kaudelle, ainakin pitäisi mennä. Sitten Brad Boyes, Craig Anderson, Kessel, Pominville, Shane Doan, Derek Brassard, Dustin Byfuglien, Joe Thornton. Simple as that. Mutta niiden tiedot on tossa. Taas täältä. Ja nyt te huomaatte, että noilla kolmella Junnu Flashbackilla ei ole enää niitä pisteitä. Mä luovuin siitä, että mä tungen niille aina ne pisteet, koska jos ne on niin huonoja, niin ne on vaan niin huonoja. Ei ne ansaitse näyttää niitä pisteitä. Siinä on se huuti ulkopuolinen kokonaisuus merkitty kuitenkin niille. Niin, ja Greg Adamsista tuli muuten tuo flashback, mites mä en, hutasinko mä sen bannerin, no Keinistäkin tuli, mutta siitä ei tullut kyllä Twitterin banneria tuosta Keinistä, se on kyllä pakko nyt sanoa tässä, että eivät pistäneet. Adamsista tuli, miten mä sen missasin tuossa, mutta ei se mikään ihmeellinen ole. Elias on aika ihmeellinen, unelmajoukkuetaso, Keini vielä parempi, mut kai nyt. Sen lisäksi prosenteilla on Brassard ja Downikin jopa 25-23. 20. Joe Thornton Pominville aika samantasoisia, mutta kuitenkin semmoinen ainoa semmoinen realistisen tason käyttökelpoinen pelaaja, mihin oikeasti voi semmoinen ehkä vähänkin hintavamman osaston budjetin omaa pelaaja saada kätensä kiinni, on Phil Kessel, kun siitä on se Movember vielä, niin senkin voi sitten hoitaa himaan siitä Kesselistä. Ensimmäinen erikoiskorttiversio, se on taas merkkipaalu, ei se ole Kesseli kauheasti näillä erikoiskorttiversioilla herkutellut tässä viimeisen kahden kauden aikana, 2014. Siitä tasosta on kyllä vähän tultu alaspäin, mutta vanheneeko se äijä noin nopeasti, en tiedä, mutta tässä on kuitenkin niin kuin 4 uutta Movember-päivitystä kuitenkin tässä kasassa. No jo Dustin Byfuglienillekin eka kortti, mutta se nyt on semmonen tankki. Mä en kyllä tykkäisi ainakaan yhtään, se menee joku traktori paskassa siellä. Mutta ei näistä sen enempää. Sen jälkeen viikon joukkueen pelaajisto. Elikkä kaikki NHL-kenttäpelaajat saivat pisteet näkyviin sinne. Ja noi NHL-ulkopuolista oli tällä viikolla tosi huono ja kaikki 7-3 kokonaisuutin ulkopuolella parhaimpana niistä, niin ei kyllä, ei puhuta niistä sitten yhtään. Mut silti niin yllättävän moni oli semmosia aika semmosia heikkolaatuisia näitä hutlivejä NHLn osalta. Toki siellä on, jos te olette tarpeeksi isänmaallinen, niin ottakaa sen Donskoi. Se on kyllä sairaan nopea. Muutamat sekunnit siitä vaihdosta, mutta ja Barkov on jyrä, joo, ottakaa pois siitä. Kyllähän se täältä nyt näkee näitä. Ja mut sitten loppujen lopuksi, niin aina semmoset hulluttajat, niin niitä löytyy 6. Eikä Vatanenkaan ole niin hyvä, mutta oikeasti se on raitti. Niin Vatanen on raitti, niin se on itse asiassa paljon parempi kuin mitä toi prosenttiluku näyttää. Itse asiassa toi Vatanen on kyllä ihan hyvä, olisi kyllä mullakin. Se on itse asiassa yllättävän hyvä, kannattaa kokeilla. Mark Giordano, no silloin jo 89 kokonaisuus, se saattaa mennä vähän hintaosaston sinne. Ehkä sille vähän väärään päätyyn pikkuhiljaa, se on kuitenkin vaan 12%. Mut sitten tää top 4, eli 90 yläpuolella olevat pelaajat on kaikki todella hyviä. Carson on paras pakki, sit siellä on Taylor Hall unelmajoukkuetasoa, 80 kunnolla tosin, ja nämä kaikki huippuprosenttiäjät on myös Movember-päivityksiä. Sit siellä on Joe Pavelski 5%, Ryan McDonough 6%. Ne ovat erittäin hyviä kaikkia, niin noin hutin ulkopuoliset kokonaisuutkin näyttää 94, 95, 97, 96 niille. Sitten siellä on tietysti Giordano vielä 93 huti ulkopuolella pakkina, ja Varlamov on 92 huti ulkopuolella maalivahtina. Vatanen Hansa on myöskin 90, Hansa on vähän hitaampi, niin siinäkin on huonot pisteet, mutta eihän hyökkääjä ja puolustaja voi mitenkään verrata. Hansa on siinä, missä te tekee, niin se on hyvä. Elikkä jyräämisessä.
ja kiekon suojauksessa ja aloituksissakin sitomisessa. Mulla tältä osin niin nämä hommat hoidellut tässä. Niin, Arkobellohan oli AHL-pelaaja, mutta siitä tuli pisteet sinne. Se sai kuitenkin miinus 6,18 ranking-pistettä pituudesta ja painosta. Että se on semmonen hiiri. Voi voi. Oliks tää tässä? Oikeesti. Kaikki tiedot katsottu. Eiks mulle tuu mitään mieleen tässä? Nautus näyttää, no on se jo 13 minuuttia, jos vähän leikkauksia tulee. Mut varmaan aikamerkin paikka olisi tässä. Elikkä niin, se legendavideo, niin tässä kun vielä nämä legendat uudestaan tässä ranking.bannerissa, niin ne koko statsit siinä videossa, mutta on tässä kyllä, mun pitää selitellä aika paljon kaiken näköistä siinä ja koitan kuulostaa mahdollisimman vähän melankooliselta tai jotenkin ärsyntyneeltä tai jotenkin raivostuneelta asiasta, koska siis toi, se mitä mä kerron teille, niin se tulee kyllä olemaan laiskuuden multihuipentuma tuossa pikkuhiljaa, mutta niin sen lisäksi, mitäs mä heitän videon tekemään? Tässähän on mulla koeviikko kesken. Just alkoi tänään, ei kun siis eilen, koska tää tulee perjantai-aamuna, niinpä niin. Eli silloin kun te katsotte tätä videota perjantai-aamuna, niin mä oon menossa. Mutta joka tapauksessa, niin tässä nyt on aikaa vähän enemmänkin tehdä tää video, josta huomenna se legendavideo, koska tää nyt on koko lukiouran helpoin koeviikko. Maanantai ja tiistai on molemmat vapaita. Se on jees, mutta sitten vielä tähän loppuun, niin todellakin kun mä nyt on tässä tätä aikaa ja mä pystyin järjestelemään tämän tulevien parin viikon videomateriaali mun päässä jo aika lailla valmiiksi, niin palkinto sinnikkäille videon katsojille seuraavien noin 2 viikon vähän ylikin, niin videotarjonta kokonaisuudessaan. Kiitokset myös 2200 tilaajaa täyteen tuli tässä. Se tuli 26. päivä jo. Ja se tuli nyt nämä 200 tilaajaa tässä 2000 tilaajan jälkeen aika nopeasti. Sitten on sen Q&A-video vielä tekemättä, mutta mä haluan valmistella sitä ihan kunnolla. Ja tarvikkeet ovat vielä niin sanotusti, no, vaiheessa. Mutta kyllä se sieltä tulee. Sitten vielä, niin, no uudet sarjat tässä. Kuten te näette tuosta videoja, tulevien videoiden banneristä, niin siellä on 2 sarjaa, jotka päättyvät. En sano mitä vielä ne tässä on, mutta ne on EASL ja Matkamestaruuteen. Ja niiden tilalla alkaa 2 uutta huttisarjaa. Sen lisäksi mä tuun tekemään vähän enemmän noita legendavideoita tässä, koska mä oon nyt nopeuttanut, mulla on niin laajat noin statsin varastot, niin kyllä mä pystyn kasaan legendoja huikealla tahdilla. Ja sitten vielä tämä uudenlaisia videoita, mitä tässä nyt voi alkaa vääntämään erilaisten aiheiden parista. Toinen uusi huttisarja, te tiedätte se, jos on teambuildit, ja sitten toisesta tulee info helmikuun aikana. Joten sitä vaan odottelemaan, ja nyt mä pidän taas viikon tauon videoiden teosta, tai no tähän kommentoimisesta. Eihän tää kuvaa niinku liikkunut tässä näitten bannerien takana yhtään tässä viimeisen 10 minuutin aikana tai jotain vastaavaa, mutta se siitä, ja näkemin täältä, ja loppas.